Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa me käydään läpi ihmisten oletuksia meistä. Joo, ja tämmönen oli yhtä aikaa semmonen trendi, että aika moni teki tämmöisiä videoita. Mutta no, meidän mielestä olisi tosi kiva niin tietää, joten me tehdään se nyt. Tähän alkuun vielä semmonen tiedotusasia, että tosiaankin meidän kanavalta on poistunut kaikki kommentit, tai nytten uusiin videoihin ainakin on nyt 2 viimeiseen aina tullut ne kommentit, mun ne on vajaa viikon päästä lähtenyt pois. Ja me yhdessä vaiheessa yritettiin laittaa ne manuaalisesti takaisin, mutta sitten sieltä tuli ilmoitus, että tällä hetkellä niitä ei pysty meidän kanavalla laittaa takaisin, että toivotaan, että tähän tulee muutos, että me saatais ne kaikki kommentit takaisin. Mutta joo, nyt siihen itse videoon. Mä kysyn ne Hei, käydäänkö sun puhelimesta vaikka eka? Joo. Te olette paljon kahdestaan ja kerrotte toisillenne kaiken maailman jutut. No, en mä tiedä, ollaanko me paljon, mutta kyllä me kerrotaan. No ei me aina kerrota. Mut melkein. Melkein aina. Ootte M-mereen. Joo, tästä me ei ole vielä puhuttu videolla, mutta tosiaankaan ei ole. Toivottavasti ei tule tästä mitään sotaa, mutta ei ole enää M-mereitä. Ei ole mitään isoa yhtä suurta syytä, että miksei olla. Ja joo. Teillä on hyvä itsetunto. No älä tee tota ilmettä. Mä sanon eka. No siis mulla on tietyissä asioissa itsestäni hyvä itsetunto ja sitten tietyissä asioissa ei. Mulla on periaatteessa sama vastaus. Koska joo. Joo. Oot kiltti, sulla on yksi paras kaveri, et tykkää tomaatista, oot hyvä koulussa, tykkäät kissoista. Mut oot kavereiden kesken villi. Me voi olla kumpikin vastata. Joo, mulla tää on, joo, mutta mun osalta tää siis totta. Silleen en oo hirveän sosiaalinen tälleen, mut sit kavereitten kanssa on aika villi. No mä en tiedä, voisiko sanoa villit, mä siis joskus, mutta ei silleen villit. Joo, ja en mä oo mikään hirveän sosiaalinen, että en mä pysty vaan mennä puhua jollekin tyypille silleen moi, haluatko tutustua? Tai silleen riitelet harvoin Pepin kanssa. Kyllä. No aika harvoin. Mutta siis meillä on semmoista pientä krönää aika paljon. No aika paljon. Ja tosiaankin meillä tuli ihan sikana kaikkiin kiroilemiseen liittyviä juttuja tai oletuksia. No, mä voin sanoa varmaan kummankin puolesta, joo, että meillä on aika sama. Joskus aika paljon, lähinnä kavereiden kesken. Että jos on semmoinen tilanne, niin kyllä mä pystyn olla kiroilematta. Ettei mun joka toinen sana tarvii olla kirosana. Et esimerkiksi YouTubessa niin ei olla haluttu silleen kiroilla. Ja yleensä kotonakaan ei kiroilla. Paitsi. Ootte luokan äänekkäimpiä? Ei olla. Ei olla. Mutta mä en ainakaan ole luokan hiljaisin. Niin. Oot aina tosi positiivinen ja iloinen. No en nyt sille joo siis, no ehkä kesälomalla mä oon tosi positiivinen tälleen, koska ja koulua ja kesä ja kaikkea. Mut sit koulussa mä oikeesti mun kaverit tietää, mä valitan koko ajan kaikista. Mä koko ajan mun ilme on semmonen. Oot itsekäs ja sitä tosi paljon, koitat olla kaikkien suosiossa. En koita olla kaikkien suosiossa ja onks mä itsekäs? Joskus. Kaikki on joskus itsekäitä, mutta millä tavalla mä esitän? Kukaan ei ole varmasti täysin samanlainen oikeassa elämässä ja videoilla, mutta esim. Meille tuli tosi paljon niihin kesällä, kun me sekoiltiin tai silleen. Niin, meillä oli vaan tosi paljon energiaa. Me ei esitetty. Me ollaan suurimman osan ajasta, kun me vietetään kahdestaan. Me ollaan oikeesti silleen. Ja tietysti ero tämmöistä videoista tosi paljon, koska eihän tää ole mikään semmonen video. Eri tilanteissa tietysti ihmiset on erilaisia. Teillä on ollut molemmilla ainakin 3 poikaystävää. Ei ole yhtään. Okei, sit katsotaan mitä mulle tuli. Täällä on kans semmosia, mitkä pätee sit molempiin, mutta ekana, ootat leirikouluun. Joo, mä ootan leirikouluun. Meidän luokka siis lähtee leirikouluun tossa nyt huomenna, kun tää video tulee niin huomenna. Ja sieltä on tulossa jonkinnäköistä video. Sun huone on aina siisti ja tykkäät sisustaa sitä. Mä haluan vastata tähän myös. Joo. Mun huone ei ole aina siisti, mutta mun mielestä on paljon semmoista, ei stressaa, vai mä stressaan joskus mun pöytä on sekaisin, niin mä haluan siivota sen. Ja joo, mä tykkään sisustaa tosi paljon. No, mulla ei ole aina siistiä mun huone. Se on silleen pöytä ja silleen sänky on välillä vähän sekaisin ja kaikkea tällaista. Joo, tykkään sisustaa. Ja aina perjantai-illalla, kun mä siivoan silleen kunnolla ja pistän kaikki järjestyksiä ja kaikki pallovalot päälle ja kaikkea tällaista, niin se on ihanaa. Käytätte toistenne vaatteita? Nope. Ei oikeastaan. Me saataan joskus silleen, että kun me käydään aina vaatteet silleen läpi, sitten jos vaikka multa jätetään vaatteet, mitä mä en enää halua käyttää, niin sit jos Minttu haluaa, niin se saa ottaa ne. Luovutat tosi helposti. En mä tiedä. No, riippuu
asiasta. Niin, tai no mulla itse asiassa... En mä tiedä. Mulla itse asiassa aika lailla, että jos... Tää nyt on vähän huono esimerkki, mutta jos mulla on vaikka joku pianokappale, mitä mun pitää harjoitella, ja sitten mulla ei mene se yksi kohta, niin sitten mä oon aika perfektionisti. Mun pitää niinku ottaa se alusta asti ja sitten niinku saada se niinku koko homma silleen menemään. Mutta niinku... Mä en oikeesti muista, kun silloin kun sä itkit ja halusit, että sä olisit sitä samaa kappaletta monta kertaa. Sitä piti ottaa sutta siihen kiinni. Okei, no toi ei nyt varmaan ollut ihan viime vuonna. Ei oo. Oot polttanut joskus. Harmi tuottaa pettymys, mutta en ole. Eikä ole tietääkseni Minttukaan. No en ole. Teillä on paljon kavereita. Mä en tiedä, onko mulla paljon. Mulla on kavereita, joilla on paljon enemmän kavereita. Että mulla on niinku, no meidän luokkalaiset, joitakin silleen, ketä mä oon niinku netin kautta tutustunut. Mun mielestä mulla ei mitenkään erityisen paljon kavereita. Ei mullakaan. Mut mä oon silleen niinku hyviä kavereita aika monenkaan. Ootte suosittuja koulussa? En todellakaan ole suosittu. Tai en niin kuin, todellakaan tunne itseäni suosituksi. Eikä mä haluais olla. Ja joo. Ootte rikkaasta perheestä? No, Ei. joo, ei olla mistään rikkaasta perheestä, ihan silleen keskiverto suomalaisen palkkataso. Ootte tosi kilttejä vanhemmille. Mielestäni minä ainakin olen, mitä mieltä Minttu? Mä oon ainakin pääsääntöistä. Riippuu päivästä. Siis ainakin jos tulee joku niinku kina tai joku erimielisyys tai silleen, että mä jotain eri mieltä, niin mä kyllä sanon vastaan. Musta tuntuu, että mun ilmeet on tässä videossa ihan tyhmiä koko ajan, koska mä oon vaan särkeä päähän. Oletan, että oot aika huolehtivainen ja suluissa kavereiden suhteen. Omassa mielessä mä oon aika huolehtivainen niin kuin myös esim. Muiden läheisten suhteen tai silleen perheen ja muiden. Että kyllä. Ootte tosi musikaalisia. No, Miten sen nyt voi sanoa? niin, no ollaan me musaluokalla, mutta ei se aina tarkoita, että on tosi musikaalisia. Mutta kyllä me silleen tykätään musiikista ainakin. Ja tykätään kuunnella musiikkia. Niin. Mikä mun pois käy? Oot vähän semmonen pissisi, näitä tuli kummallekin kyllä. Ja no, joillakin saattaa olla vähän eri käsitys pissiksestä kuin mitä meillä on, mutta haluatko sanoa? No mitä sanottavaa mulla nyt tähän on? Sä oot pissis. No ei olla. Mulla on semmonen käsitys, semmonen tosi, tiedätkö, draamaileva, semmonen, joka meikkaa paljon ja käyttää tosi paljastavia vaatteita. Jotenkin semmonen. Semmoinen. Niin. Vähän niinku se joku British Girl juttu TikTokissa. Joo, mutta jotkut saattaa tietysti olla eri mieltä, mutta itse emme koe, että olisi mitenkään semmonen. Haluaisitte olla vanhempia kuin ootte? En halua. Mun mielestä siinä ei ole mitään syytä tavallaan, tai mä en niinku ymmärrä, miksi pitäisi haluta olla vanhempi kuin on. Tai silleen, en mä nyt haluaisi olla mikään ruttunen mummo, mut siis niinku, tai silleen, joo, 16 on mun mielestä ihan hyvä ikä, että... Mä olen. Itse olen ainakin ihan onnellinen 14-vuotiaana. Oot äänekäs sun kaveriporukas, mut muuten hiljainen. En mä oo mun mielestä mikään älyttömän äänekäs, ja sitten no semmosessa uudessa porukassa oon hiljainen, mutta niinku esim. Meidän luokan kesken, no me ollaan oltu 7 vuotta samalla luokalla, niin että ei se paljon ero siitä, että mitä mä oon kaveriporukassa. Mutta okei, tää video taisi olla tässä. Onko sulla jotain vielä sanottavaa? Ei. Joo, no ei meillä sit muuta. Kiitos kun katsoit, nähdään seuraavassa videossa. Bye! Bye!